Moro, mä tässä tulee muutama sananen hallituksen eilisen budjettiriihen lopputulemasta. sopuu saavutettiin muutaman tunnin neuvottelun jälkeen ja se yleensä tarkoittaa sitä, että veronmaksajalle on tulossa hemmetin kylmää kyytiä ja näin tapahtuu myös tässä tapauksessa. Annetaan valtiovarainministeri Annika Saarikon kertoa omin sanoin. Ehkä tiivistetysti voisi todeta, että syksyllä puhuimme talouden poutasäästä, ja sille oli hyvät perusteet huimina kasvunäkyminä, mutta koronasateen jälkeen poudesta ei tullutkaan pysyvää. Niinpä niin, ei tullut poutaa. Aivan niin kuin joku olisi yrittänyt varoitella tässä vuosien saatossa, että loputtomalla törsäämisellä on seurauksensa tulevaisuuden kansantalouden kriisikestävyyden suhteen. Ja, ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että... Hallitus on törsännyt viimeiset vuodet, kun huomista ei olisi enää tulossa, mutta sieltä se huominen kuitenkin tuli, ja se tuli vielä aika paljon huonompana kuin, kuin tuota, valtiovarainministeriö osasi aikaisemmin ennustaa. Ja ehkä ehkä kar karsein juttu tässä on se, että kun maailmantalous oli 6,5 prosentin kasvussa, niin se on nyt taantumassa tuonne 3,5 kolmen, kolmen prosentin haarukkaan. Mutta se, mitä tässä slaidissa ja mitä valtiovarainministeri Annika Saarikko jätti kertomatta, niin Suomen osalta nämä luvut on merkittävästi heikommat. Maailmantalous tuommoinen 6,5 prosenttia, 3 prosenttia kasvua, ihan jees, mutta Suomessa nämä luvut, ja nämä tulee valtioneuvoston omista julkaisuista, valtiovarainministeriöstä myös, nämä luvut, niin Suomen Tuota, ennuste ensi vuoden kasvulle oli noin 3 prosenttia, eli puolet siitä, mitä maailmantalous on kasvamassa. Ja nyt jos maailmantalouden kasvu puolittuu entisestään, niin jokseenkin loogista on, että myös Suomen talouskasvu pienenee entisestään. Pahimmillaan tämä voi tarkoittaa tuommoista noin 0-15 prosentin talouskasvua, joka ei millään tavalla enää vastaa siihen tarpeeseen, minkä tämä meidän kestävyysvaje, noin 8-10 miljardin euron vuosittainen kestävyysvaje, Ää, tuota, meille asettaa. Me ollaan suoraan sanottuna aika hemmetinmoisessa kuseessa tällä hetkellä. Eikä vähiten kiitos tälle nykyiselle ää, hallitukselle. Ja tuota, tässä valtiovarainministerin esityksessä näytettiin myös tämmöinen käppyrä, ja, ja tota, niin kuin näkyy, niin Suomi on valtio, Suomen valtio on elänyt velaksi vuodesta 2008 asti ja koskaan ei ole päästy plussalle. Aivan tuossa Sipilän hallituksen kauden lopulla, kun tota, tehtiin määrätietoisia leikkaustoimia, työ, tai tuo, työmarkkinauudistuksia ja kaikkea muuta, niin päästiin äh, efektiivisesti lähelle nollaa ja oltaisiin nippanappa saatu Tuota, pääpinnalle, jos jos tuota, seuraava hallitus ei olisi välittömästi aloittanut, aloittanut omaa törsäämiskuuria. Mä muistutan edelleen, että et rinteen hallitus 2019 valtaan astuessaan aloitti heti ää, menon lisäykset. Tämä tolppa, mikä tässä on vuodelle 2020, niin tämä tietysti johtuu koronasta, mutta suunta kääntyi jo ennen koronaa. Ja, ja tämä on nyt tämä pitkän tai sanotaan, että keskipitkän aikavälin ää, ennuste. Meidän julkinen talous on betonoitu karkeasti 7 miljardia euroa alijäämäiseksi hamaan tulevaisuuteen asti. Velämäärä nousee, velkaisuuden ei ole kunnolla taittumassa jos verrataan vaikka esimerkiksi Ruotsiin, missä se jo on menossa reilusti äh, alaspäin. Suomessa ollaan stagnaatiossa tai ehkä nippanappa äh, päästään, kun suomalaiset tekee enemmän duunia ja, ja tuota, poliitikot ei ehdi tuhlata niitä työn hedelmiä tarpeeksi nopeasti, niin saatetaan olla nippanappa äh, nollassa. Mutta tuota, plussalle ei päästä ja tämä on aivan superhuolestuttava. Tämä on aivan helvetin ongelma suoraan sanottuna tulevaisuuteen. Hallituksen, Marinin hallituksen ajatus oli se, että, että vuosikymmenen loppuun mennessä tuota, ollaan nollilla, ollaan tasapainossa, mutta ei tämä nyt suoraan sanottuna aivan siltä näytä. Ja niin kuin aina velasta puhuttaessa, niin nuoret sukupolvet, jopa syntymättömät sellaiset, on niitä, jotka joutuu tämän sekasotkun oikeasti siivoamaan. Tässä on Etlan simuloinnista. Vaaleilla on veroasteen kehitys ja valtion velka sitten tässä tummemmalla. Ja me nähdään, että nyt kun me eletään velaksi, törsetään tässä 2020-luvulla, niin 2040-luvulle siirryttäessä veroaste lähtee kohtuullisen jyrkkään nousuun. Ja pahimmillaan käy niin, että myöskään tätä valtion velkaa ei saa taitettua, vaan myös veroaste nousee. Äh, anteeksi, velkaaste nousee. Ja tämä on siis jokainen euro, mitä tänään tämä Marinin sosialistihallitus tuhlaa, niin on taakka tuleville sukupolville joskus tulevaisuudessa. Täällä on 2060, kun tämä veroaste lähtee jyrkkään nousuun, niin minä olen ehkä jo Montus. Mutta ne sukupolvet, jotka syntyy tänä päivänä, niin ne on apaut mun ikäisiä ty työuransa, ne on perustamassa perheitä, maksamassa tota, talolainojaan pois, autolainojan pois yrittävät tulla toimeen ja heidän elintasosta ja heidän hyvinvoinnistaan tässä nakerrata. Eli toisin kuin valtiovarainministeri sanoi, että, että, on jokaisen on varauduttava tinkimään elintasosta, niin eihän täällä, kuka täällä tinkii yhtään mistään. No työssä suomalainen tietysti, kun tuota, ostovoima heikkenee, inflaatio laukkaa ja, ja, veroaste nousee, mutta todelliset maksajat, ne jotka joutuu ihan oikeasti tinkiin elintasosta ja vielä aika paljon, niin on niitä syntymättömiä sukupolvia, joiden puolesta tämä sosiaalistihallitus väittää mukaan tekevänsä jotakin hyviä asioita. Mutta eihän se näin ole. Tämä on ihan vastuutonta, tämä törsääminen, mitä nämä tyypit touhua. Ja vielä vastuuttomampaa on juhlia sitä, että et kehysherihestä tulee ää, tuota, niitä samoja vanhoja uutisia. Esimerkiksi Antti Kurvinen on aivan onnesta soikeena siitä, että et jälleen kerran veikkauksen edunsaajien etuihin ei kosketa millään tavalla. Niin mä kysyn Annika Saarikko, että kuka täällä tinkii yhtään mistä? Tinkikö veikkauksen edunsaajat äh, saamistan tuista? No ei tinki, koska näille, näille tuota, eturyhmille, poliittisille läänityksille, niin näille annetaan veronmaksajien rahaa ja velkarahaa tulevien sukupolvien piikkiin niin paljon kuin ne ikinä vaan kehtaa pyytää. Samalla tavalla alkoi samantien vihreiden puheenjohtaja Iiris Suomela laulaan tämmöisiä vaalimakkarahajuisia tuota, lupauksia. Kertoon kuinka valtiolla on varaa näihin tuota, sote-alan palkankorotuksiin. Mutta eihän meillä ole. Mistä, missä meillä se varaa oikein on? Kertokaa mulle. Mistä se varaa oikein tulee, kun me eletään jo valmiiksi jumalauta 7 miljardia ää, tuota, pakkasella tätä, tätä meidän, tai pyöritetään pakkasella tätä meidän valtion taloutta, niin millä lihaksilla sinä Iiris Suomella kerrot, että kyllä valtiolla on varaa? Ei valtiolla ole varaa yhtään mihinkään, Nämä kaikki rahat tulee työtä tekevien suomalaisten taskusta ja tulevaisuudessa yhä useampi. Ää, jopa syn, tänään syntymätön, suku, syntymättömän sukupolven edustaja joutuu näitä teidän törsäämisiä maksamaan. Ja erityisen huolestuttavaa on tietysti se, että korot on pikkuhiljaa nousussa. Tässä on Suomen Pankin tilasto. Euriporit on menossa ylöspäin 12 kuukautta, on jo, on jo tota, ää, lähentelemässä nollaa. Ja jos tämä kehitys jatkuu, niin myös valtion ää, lainojen korot alkaa nousta plussan puolelle, tai ainakin ainakin tuota, rasittaa meidän julkista taloutta tavalla tai toisella. Ja se tarkoittaa jälleen kerran sitä, että meidän velkasuhde tulee heikkenemään, ellei me saahan meidän PKTtä jollain muulla avulla kuin velkaa ottamalla nousu. Ja sitten vielä lisää huolestuttavia uutisia. Tämä julkisyhteisöjen jäämän suhde PKT, niin, niin tämä on aika aika brutaalia katsottavaa. Vuoteen 2040 mennessä ollaan jo miinus kuuden prosentin hujakoilla. Tämä on täysin kestämättömällä uralla tämä meidän, meidän tota, touhu tällä hetkellä. Ja Marinin hallitus vaan omilla toimillaan entisestään pahentaa. Ei Ukrainan sota, ei korona. Ei kumpikaan ole tekosyitä sille, että vielä täällä 2040-2030-luvuilla ollaan näin pahasti pakkasella. Nämä, jos me halutaan pelastaa 2030-luku, 2040-luku, niin ne sopeuttavat toimet pitäisi tehdä nyt 2020-luvulla, mutta kun ei ole taitoa, ei ymmärrystä, ei halua, eikä varsinkaan ymmärrystä. Esimerkiksi SDPn vaan Matias Mäkynen loihe tuossa lausumahan ja Tämä SDPn strategia nykyään tässä viestinnässä niin on, on yrittää suuttaa niin paljon äänestäjä kuin vaan ikinä pystyy. Heidän näkemyksensä mukaan kokoomus ajavaa sosiaaliturvan leikkauksia, korkein inflaatio aikana ja veroalennuksia hyvätuloisille. Mutta kerro mulle Matiasta, kertokaa SDPn talousosaajat, että kun teidän logiikka oli tämän hallituksen aloittaessa, että täytyy ottaa lisää velkaa, oli noususuhdanne vielä, täytyy ottaa lisää velkaa, jotta saahan talous kovempaan kasvuun. Niin silloin haluttiin ottaa velkaa. Sitten kun talous kääntyi koronan takia, äh, notka talous notkahti koronan takia, niin te sanoitte, että tarvitaan, täytyy ottaa lisää velkaa, jotta saadaan talous takaisin kasvuun. No nyt talous on taas kasvussa. Hallitus on sanonut, että on ennätystyöllisyys, kaikki on hyvin, kaikki on hienosti ja on tehty maailman parasta koronapolitiikkaa. Ja edelleen teidän argumentti on se, että nyt kun inflaatio lähti laukkaamaan ja, ja tuota, se leikkaa ostovoimaa, niin taas täytyy ottaa velkaa. Niin missä vaiheessa ei täydy ottaa velkaa? Missä vaiheessa ruvetaan tasapainottaa julkista taloutta, jotta me ei kusta meidän lasten tulevaisuutta tällä holtittomalla törsäämisellä. Minä päivänä, mikä on se ehto sille, että SDPn talousosaajat sanoo, että ok, nyt voidaan tuota maksaa velkoja takaisin? Koska mitään semmoista vaihtoehtoa mä en teidän julkilausumista ole tuota, nähnyt. Ja ikävä kyllä... Tämä on, se, tämä on se linja, jolla tämä, tämä hallitus näyttää jatkavan loppuun asti, ei, ei työllisyystoimia. Meillä on yli 100 000 äh, tota, työpaikkaa avoinna, yli mitä 200 000 työtöntä työhakijaa. Tämä kohtaanto-ongelma on täysin ratkaisematta ja hallitus vain juhlii, että jee, jee, meillä on 74 prosentin työllisyysaste. Kun tässä taloustilanteessa, tässä työllisyystilanteessa, äh, tässä työn tarjonnan tilanteessa, niin meillä pitäisi olla 80, 83, 85 prosenttia se työllisyysaste. Ja koko ajan eletään velaksi. Tämä on aivan super huolestuttavaa. Me ollaan nyt sillä tiellä, millä Kreikka oli, Venezuela oli, kaikki tämmöiset sosialistien romahduttamat maat oli ennen kuin ne romahti. Ja te voitte sanoa, että no ei se Kreikan tie ole sama asia, ei se Venezuelan tie ole, niin onhan se. Kyse on vuosikymmeniä, vuosikausia jatkuneesta tämmöisestä hivutuksesta, joka lopulta johtaa siihen, että meidän luottoluokitus romahtaa, me ei saada enää lainaa, meidän äh, lainojen korot nousee ja meidän talouskehitys ei enää pysty millään tavalla vastaamaan siihen, siihen tuota julkisten menojen kasvuun. Ja sen jälkeen meillä alkaa aivan älyttömät leikkaustalkot. Ja se, ne tasapainotustoimet olisi helpointa tehdä nyt, eikä sitten vasta 20 vuoden päästä, kun niistä on vastaamassa sitten jotkut aivan muut. Mutta tämä on se tie, jonka meidän sosialistihallitus on valinnut ja, ja ikävä kyllä äh, tästä isoimman laskun tulee maksaa vielä meitä nuoremmat sukupolvet, jopa syntymättömät sukupolvet. Mutta tota, tähänkin asiaan voi vaikuttaa tulevaisuudessa äänestämällä. Täältä tästä tähän, palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro!